Mä olen porona! Oh, tosiaankin tunnelma tiivistyy täällä, että Arto oli niinku ainoa joulunen asia, minkä mä halusin tänne, että on se poromiehen, että mä ajattelin, että ensimmäinen mulla tuli mieleen porosta tai Petteri Punakuonoa. Ja sitten Artollahan on tuo punainen nenä ihan luonnostaan, että sillä tavalla. Ja, täällä tosiaan tunnelma tiivistyy ja näköjään juomat ei ainakaan lopu. Siis mä maalan tauluja mittatilaustyönä. Voihan tilata Dolcien sivuilta. Mä teen häihin ja kaikki juhliin, jos on synttäreitä. Tän työn nimi on Lopetus. Tää on collage. Tässä on mirri. Tämmöten sormivärit on hyvin lähellä mun sydäntä. Mä ajattelin, että mä painan mun käden violetilla ja mä laitoin sen glitteriä, koska mä en löytänyt pensseleitä. Mä kirjoitin tähän muistutukseen, että my sister oli vähän epäselvä yksi ilta, että kuka tää nainen oli mun asunnossa ja se oli mun ihanen Barbie-tyttö Johanna. Mä käyn sellaisessa taidepiirissä semmoisten 6-vuotiaiden tyttöjen kanssa ja siellä ne teki kynätelineitä. Mä ajattelin, että mieletön, mä laitan tän telineen Barbien päille, että se niinku on sellainen psykosomaattinen kuvailma naisen asemasta yhteiskunnassa. Mä teen tän haalahjaksi. Kuka hän on? Eikö hän on se mun sisko? Johanna? Priceless. Princess! Onko prinsessa? Tää on englantia ja kaikki ymmärrä. Tää on harakan pesä. Tän nimi on Psykosi. Arto on tuolla yrittänyt häkkiä meidän koiri Karamo. Mä puin Artosta poron. Mä ensin niinku ajattelin, että Arto on ollut joulupukki, mutta joulupukkihan on niinku antelias ja Arto on köyhä. Artolla on rahaa. Arto ei anna mitään lahjaa. Mä joudun ostamaan sille kaikkiin. Pitäisiköhän jonkun sanoa teille, että koirat on ollut sisällä puoli tuntia? Eli nyt on vuorossa yhteislaulu. Meillä on säästäjänä toimi mun pikkuserkku Kirsi. Että hän ei ole silleen niinku tukiaista suvusta niinku edustuskelpoisia, niin hän ei ole tässä ruudussa, mutta Kirsi laittoi tulla vaan lautaan. Se on semmosia niinku mun mielestä ihania joulusia lauluja. Odota, miksi karkuun juokset niin varoen? Heräsin tähän kylmään aamuun nyt palelen. Ota, wow, alla kauniin kuoren. Wow, everybody, kaiken kaipeen tunnen. Everybody sing along. Jos et sä soita. Ota vähän. Koita nyt soittaa. Sä oot mun Romeo, asu Julia, ei suudella saa. Julia, sä oot mun Romeo, Julia olen mä Julia. Tää kapuletti kaissu, mun on tuuria. Hei, voit sä lähteä kotiin? Hän on tummanvärinen, eihän hän voi olla täällä vaikka soittakin pieni. Hän ei voi olla tukena oikeesti. Hän on tumma verikkö. One time at the Polita. Once upon a time there was a hope, faith, and love, hope, faith, and kisses for your all. I will send you many fairy kisses. Hei siis oikeesti, nyt riittää. Mä oon nyt 10 kertaa sanonut teille, te ette asu täällä. Te asutte tuossa alakerrassa. Okei. Mä mietinkin, että sohva oli jotenkin vieraan näköinen.
Muista maksaa sit se 38 euroa.